videon pariin ja minne me ollaan menossa? Kisaamaan. Joo, kisamatka. Mitä laittaa mun snappiin? Joo, niin tosiaan meillä on about 8 tuntia matkaa. Me pysähtää 10 aikaan ABC:t syömässä ja kello on siis nyt, paljon se on? 6. Ai mitä? Kello. 8 yli 6. 10 yli 6. Mä maistan nyt tällaista. Sit annat tätä mulle. Joo. Saametin hyvää. Mä maistan nyt tällaista vitamiinivelliä. Mikä oli vitamiinivelliä? Vitamiinivelli. En mä saa tätä auki. Tuo korkki on jotenkin tosi pieni. Hei, me mennään meille. Maistetaan. Tää on mun lemppari. Tää on hyvää. Joo, tää on mun lemppari. Mulla on nyt vielä tulomatkalla yksi. Vadelmanmakuinen on hyvä suosittelu. Tää on hyvää. Ja sit mulla on näitä 2, koska nyt on ilmoittele ja sit kun me tullaan kotiin, niin mulla on vielä yksi. Ja siis tää on mun ainut juoma, eli Milana antaa mulle vettä. Hyvin tää elämä. Täällä pussissa on vähän kriisistä, koska siis tuolla ikkunassa on 200 varmaan heinäsirkkaa, mä en oo varma mitä noi on. Ja sit täällä on vähän draamaa tällä hetkellä. Haastattelussa on Alisa. Mikä on kisamatkan fiilikset? Väsyttää vähän maksiimissa. Ja Mä kelpaisin sulla joku selvissä. ja sitten saanko mä hömän siellä? Okei. Kiitoksia haastattelusta. Me pelataan nyt Uno Alisan kanssa. Tää vähän... Tässä mun kortti. Okei, nyt meillä on haastattelussa. Joo. Ja mikä... mitkä on sun tavoitteet kisamatkalle? No se, että kisoista tulisi aika niinku puhdas suoritus ja että selviän täältä. En mä just nousi sängystä. Me pelattiin just matsi Unoa ja... Osaat sä lukea tuota? Se on Venäjää. Me saatiin nyt aamupalaa tällaiset kalkkunajuustoräpit. Ja meillä oli siis näitä meidän yhdellä toisella kisamatkalla, niin näin ihan super. Meillä on uusi matsi täällä Uno. Tässä on mun kortti. Joo, Uno. Kai sä sanoit siihen kameralle, että sä lappaat mulle vaan niitä kortteja sun. En, mut mä kuulemma lappaan tälle niitä kortteja. Lai, tässä on sun vuoro. Vlogaan. Kisapussissa. On hyvä muski. Pelataan Unoa. Täällä kalleet. Tää yksi ei halua enää pelaa meidän kanssa, kun se sanoi, että mä huijaan. Joo. Autokäveli tosta just ohi. Täällä on paljon tyyppejä. Täällä on koko Priise. Joo. Ei oo koko priisi. Yksi tyyppi puuttuu. Kuka? Ei, 2. No Ellen. Ei kun ai niin, Mut 2, koska Ellen tulee mukaan tossa pysäkiin. Joo. Ihana sää. Söit sä jo aamupalan? Oliko hyvää aamupalaa? Oli hyvää, et sun mielestä. Säkin saat kohta vlogata. Ui Jumpe, tossa on hieno auto. Metsästysauto. Joo. Hei, nyt on mun vuoro vlogata. Okei, tätä kohta. Meillä on tässä hieno pöytä. Joo, mä näytin sen jo. Hyvä. No nyt mä kerron teille vielä yhden vlogaussäännön kohta. Nyt voi lopettaa vlogauksen. Joo, moikka. Moi. Me ollaan menossa siis tänne ja mä oon joku Aurorainen personal. Joo, se on mun nimi. Ja nää nyt pelaa täällä jotain Unoa. Se sun pitää laittaa tuohon päälle vielä. Niin, mä kaivoin täältä kuvan Aurorasta. Joo. No, mut sä voit aina leikkaa sen pois. Kattokaa Auroran niiles.
järven päässä. Mitä se uudestaan? No niin, se on sun vuoro. Kattokaa mun Aurora Rake. mun vuoro uudestaan. Joo, just näin. Aurora ohi. Mitä tuo opettaja? Oota. Eikö se ollut? No niin, saanko mä nyt lukea sen epäääneen? Kun ei mulla ole niin nopea lukutaito. En mä voi... Voinko mä lukea sen uusiksi? Auroralla on ongelmia lukea jotain juttua. En mä oo mikään lukunointi. No ei Otetaan tarvitse vähän vlogaa yhteen pätkään. Se voi niinku pätkittäin vlogaa. Ei voi. Ei tarvii niin paljon, tiiäks, editoida. No mut kun se just niinku siinä on, et mä en jaksakaan. Katsokaa Aurora Lopetaa! Mä kohta häädän sut tästä työstä. Tästä ei oo mitään tästä muiden vlogaamisesta. Te toisille. Moi! Mä nyt tuun haastattelemaan teitä. Joo, no niin. Oota, sinä. Okei, mä nyt haastattelen teitä. Mä en halua näkyä sitä. Niin mikä... Mä otan sen. No niin. Okei, elikkä siis. Mitä te otatte eniten hotellilla? Aamupala ja iltapala, siis hotellin ruuat. No on kaikki En mä tiedä, yhdessä oloa. Entä sä? Joo, yhdessä oloa. Ja hotelli aamupalaa. Se on aina tärkein. Joo, sänkytesti. Joo. No mä haluan nyt niinku sen mun puhelimen takas. Joo. Siinä maksaa... Niin kysy ne kysymykset. Ei vaan mä haluan mun puhelimen vaan takas. Okei. Kiitoksia. Mä näytän nyt Milanan Sigma Koalan Sigma Koala. tässä. Ja me ollaan... Ei ku... Tää on tää paikka, missä me käytiin mun... Ei ku, onks tää se? Me kai käytiin... Ei ku, en mä tiedä missä me ollaan. Miksi te mult kysytte? Täälläkin on tällaisia tyyppejä. Täällä on koko Priise. Ja sitten täällä on tällainen. Jari-Pekka. Hello! Sano moi. Me ollaan menossa Ouluun. Ja... Hello! Nyt haastatellaan Aurora. Moi! No niin, kerropas meille, mitkä fiilikset? Mistä? Kisoista. Ai niinku kisoista, jotka on vasta huomenna. Niin. Ihan hyvät, vähän epämukava paikka vaan. Okei. No entäs hotelli? Onks kiva mennä? On. Mä en tiedä milloin viimeksi. Onks mä oon ollut. koti-ikävä? Ei. Joo. Koska mulla on täällä hauskoja kavereita täällä. Mitä sijaa sä luulet? Kautta toivot. Top 15. Okei. Mulla on tällainen. No niin. Me ollaan nyt matkalla Ouluun. Aika hyvät fiilikset. Otatko sitä vai et? Joo, tää paistaa aurinko ja me ollaan about 6 tunnin päästä siellä. Ja joo. Täällä on vielä meidän väki. Niin meillä on tänään haastattelussa Inna. Ja Varvas. Varmasti ei näy. Niin, mitä sä ootat? Mitä sä ootat ABC-ruokailusta? En mä tiedä, joku aika yhdessä ollaan. Joku aika hauskaa. Mitä sä odotat ABC-ruokailusta? En mä tiedä, mä keksin nää just päästä. Ei vaan. Mitä sä ootat eniten huomisissa kisoissa? Ei Juma, ei tää lapsi, täällä on liilat hiukat. Ei tää! Mitä ilmat? Mitä tässä sulle, kun sä sitä halusit? Mun silmät. Älä. Aurora, sä pitäis vähän liikata. Tässä videossa kiva seisoo. Tässä on tällainen... Miten saa sitä liikkua, niin sitä vaan liikua, jos sitä tosi liikkuu. Me tehtiin... Tai meillä on tällä...
Me annetaan tää pyykkipoika sit tolle kuskille. Aivan kuten Emminen. Terve. Millainen olo on? Mä yritin nukkua äsken, mutta mä sanon odottaa. Täällä on vähän outoa täällä. Kuuntelet jotain. Sä yrität olla vähän semmonen svenska. Eli sä kuuntelet yhtä svenska-rappia, ja mut sit sulla on kuitenkin muuta semmoista videoa. Siis mä en tiedä mitä tää yksi säätää täällä siis. Milena. Malinen. Mikä sun nimi on? Ei se kuule, koska sillä on äänieristeet. Milana. No en mä tiedä näiden nimiä. Sulle puhutaan. Sä oot semmonen... Mulla tulee sun semmonen fiilis, että sä kuuntelet jotain... Venäläistä musiikkia. Mut sä sinne yrität kuunnella korella, niin Vakka vai? Sä oot just tommonen noin... Sä oot niin arvoinen. Sä oot just semmonen... Entä mä? Mitä? Entä Mä mä? sanoin susta jo. Sä kuuntelet sitä Veikkaan sormista sakset Vea. En mä oo ikin kuullut tollasta. Vähän nakkas. Me ollaan vähän kuvailtu videoita ja sitten mun tehtiin toinen lähti. Mä en jaksanut ottaa toista lähtiin, niin me mennään nyt syömään. Mitkä on fiilikset? Hyvät. Pääsemäkin. Pääsimme. Mitkä on fiilikset? Hyvät fiilikset. Onko nälkä? Nyt syötiin täällä. Joku ABC sellainen buffetti. ABCn oma buffetti. ABCn oma buffetti. Tällainen kävelyvideo. Koska me ollaan kuuleja. Me ollaan niin kuuleja, niin pitää kuvaa kävelyvideo. Haluatko säkin tulla kävelyvideoon? Me ollaan niin kuuleja, niin pitää kuvaa kävelyvideo. Mitä me tehdään nyt? Tanssitaan. Missä? ABC:llä. ABCn pihassa tanssitaan. Me tultiin nyt sisälle ja me lämpättiin. Me käytiin Mollaten kokonainen ja nyt me käydään vessassa pesä kädet. Me tultiin nyt syömään. Esittele mitä sä otit. Jotain kanajuttuja, jotain perunaa, salaatteja ja melonia. Mä otin ton saman kanan ja sit jotain perunoita ja salattia vielä. Mitä sä otit? Tämä on joku ihme kalakivinen. Sitten tämmöstä jotain salatteja ja perunoita. Sä otit saman kanan. Milana? Peruna juttu ja sit kanaa, natsoja, tomattis, kurkkuu, melonia, siemeniä, jotain siemeniä, en mä tiedä mitä, ja kananmuna. Tää kana on hyvä. Mitä juomista? On Pepsi. 7 Up. Ihan vaan perus soodavesi. Entä vielä? Ja mulla on myös mulla on Pepsi Max. Me jatkuu nyt bussimatka. Joo, mä teen itselleni tällaisen majan. Niin aurinko ei paista symiä, mulla on naperoita. Tee osteista, mitä sä ostit. Häh? Tee ostot, esittele mitä sä ostit. Mä ostin vain naperoita. Toki harja. En muuta. Mä ostin salmiakkeja. Mä otin nimestä. Mä ostin tällaista salmiakkia ja noita naperoita. Mä vlogaan nyt taas. Meillä on sit puoli tuntia Ouluun kisakampauksessa. Tehtynä melkein kaikilla. Niin miksi mä en saa pitää? Koska sä et anna sitä puhelimia takas. Eli Kyllä mä annan sen. kisakampauksessa melkein tehty kaikki. Joo, melkein kaikilla on letit jo valmiin. Mulla on, meillä kaikilla on, meillä on puoli tuntia Ouluun. Sitten kun me ollaan Oulussa, niin me ollaan kai hetki hotellilla ja mennään 4 syömään. Joo. Mennään kai Panchovilla. Poppari miten? No varmaan pähkinöitä, jotka täällä tuoksuu. Onko se taas niitä popparia? Ei. Mitä poppari tuli? Mä syön pähkinöitä. Mä en syö miksi. Mulla on priisellä sit. Joo. Mäkin voisin. Mä vähän sattuneena. Mä en tiedä miksi saisin. Voi tulla sellainen auto. Mihin me saavuttiin? Häh? Mihin me saavuttiin? Ouluun. Hotellille. Me mennään kohta sisälle. Vihdoin perin. MP, täällä on kultainen hissi. On kiva. Mäkin.
Me mennään nyt oikeamme unboxaan meidän huone. Tai no, katsomaan. Millainen se... Eikö nää on meidän naapureita? Okei, no niin, katsotaan. Ei! Oh! Apua. Oh my god. Apua. Mä jään jumiin tänne. Siis kattokaa. Kato näitä sänkyjä. Oota. Kato kuinka muhkeet nämä sängyt on. Apua, tää on ihana. Ja sit tässä on okei, vessa, vieno. Vessa. Eiku ei niin, no tää ei nyt. Okei, tässä on hyvä peili huomiseksi. Tässä pystyy suihkumaan. Joo, tää on oikeesti ihan superhyvä tää. Tässä on pankkeet, jos... Varmaan. Mä uskon. Ainakin niin. Täällä on vähän erilaisia kaikkia tarjoiluja. Tässä on meidän maisemat. Ja siis tuolla jossain, se on kai just ton yhden talon takana, niin siellä on se Oulun toripoliisipatsas. Ei saa nää erot kiinni. Apua! Oota, mä Noniin, 2 blondia. Tänne tulee... 2 blondia säätämässä täällä. Noniin, tuu tähän. MP meidän huone. Superhyvä. Okei, no niin nyt tää... Ei. Okei, eli nyt me pitää testata todellakin tää paras osuus, eli nää sängyt, noniin. Okei, mä sit sanon kumpi on parempi sänky, että se huonomman se sit saa. Aika mukava. Toi. No ne on yhtä mukavat. Mä otan tän. Me pelataan Unoa, niin te saatte nyt kattoo. Mä laitan tän kyllä nopeutetulle varmaan. Niin. Joo. Ja me katsotaan jotain telkkaria, koska täältä ei tuu kauheasti mitään hyvää. Me katsotaan nyt jotain Eurooppaa ylhäältä päin, niin tää on nyt vähän parempaa. Me lähdettiin nyt syömään. Mihin me mennään syömään? Kerropas. Eikö se ole joku patsuilla? Joo. Sitten meillä on treeni sen jälkeen. Ja sitten tullaan hotelliin. Tässä on meidän hotelli. Radisson Blue Oulu. Ja siis täällä on, jos te asutte Oulussa ja te tiedätte missä on toripoliisi, niin siis me ollaan siinä hotellilla, mikä tässä toripoliisin vieressä. Eiks mäkin hyvä selittää? Miksi se toripoliisi oli tuolla? Me tultiin käymään syömässä. Tää on joku meksikolainen MP-paikka. Hyvä oli. Siis toi sisäänkäynti on ihan superhieno. Toi on joku meksikolainen tosta lipusta päätellen. Meidän ruoka tuli, mä otin tällaisen juustohampparin. Suurin osa meidän joukkueelaisista kai otti tän saman. Mä luulin, että me tultiin cheer-matkaan, mutta täällä on kirurgeja. Kyllä. Siis mä niinku tällä hetkellä. Mä ajattelin, että me tullaan... Muistatte syöpäläisiä Joo, moikka. Siis on oikeesti jotain kirurgeja tuolla. Pieno. Mä ajattelin, että me tultiin cheer-kisamatkalle, mutta täällä on kirurgeja tuolla pöydässä. 3 istuu ja poistaa jotain suolistoja. Joo, me siis lähdetään nyt viemään vielä lopuille näitä. Tässä on kortti. Lopuille näitä tsemppikortteja. Ja sitten me tullaan... Onko meillä 3. paikkoja? Ei, 4 on alin.
Niin sitten me... Otetaan tässä. Niin sitten me menemme huoneeseen valmistautumaan iltapaltsuun ja iltapalaan. Nämä mun letit. Tai mä laitoin niinku näihin vähän lisää geeliä ja kiristin vähän tätä punnaria. Mä menen kohta suihkuun. Mut joo, sit meillä on iltapalaveri 20 minuutin päästä. Mulla on tällaiset vitaminvel cocktail. Vai onko se mocktail? Koska mocktail on alkoholiton. Ja siinä on vaan vitaminvelliä. Koska mulla jäi sitä yli. Mut joo. Mä menen kohta suihkuun. Ja sillä välin mä hoidan näitä hiuksia kuntoon. Ja meillä on nyt suunnitelmassa vähän laittaa, tai mulla on suunnitelmassa laittaa vähän tätä huonekuntoa. Sitten meillä on puolelta iltapalaverin yhteydessä iltapala. Sitten tulee omiin huoneisiimme ja valmistaudutaan nukkumaan. Me käytiin just suihkussa, niin me olemme sinään valmiit ja meille tulee vieraita vielä. Tän jälkeen mun letit on ihan riittävä. No, me selvittiin tänne alas ja no, me tultiin syömään. Iltapalaa meillä on vähän leipää. Tuossa vähän. Kaikenlaista. No. Mitä sä otat eniten huomiset hotelliaamupalalta? Mä rupeen nyt apua, siis tää on ihan mä rupeen tekemään nyt meille kaakaota, koska täällä on tällaisia kaakaoita. Ensin me tarvitaan tällainen hotellivedenkeitin. Vieno? Ei. Ei ollut kissa. Se oli ihminen, kuka rikkoo. Siis oikein pitää katsoa täällä kissavideoita. Mä muuten sit takaa, että tää ei räjähä tänään. Okei, nyt sulla tulee ikävä. Mä katsoin täällä jotain evening routines. 1 hour. Noita olen tässä. Joo, siis tää on silleen, että täällä on oikeesti hyvä ilmastointi, koska Vieno sanoi näille, että tuolla vessassa on oikeesti hyvä ilmastointi. Että me laitettiin joku kilo lakkaa hiuksiin ja siis siellä ei haise enää lakka. En minä jaksa. Koira! Okei, kissa on viimeinen. Kato nyt täällä oikeesti pakko katsoa. Pakko katsoa. Katso. Ovesta näe mitään, mutta me ollaan siis, kello on vähän yli 10. Me ollaan menossa nukkuu. Me ollaan siis ihan moikki, niin nähdään huomenna. Hyvää huomenta. Kello on 7.15. Me herättiin jo vähän aikaa sitten ja me mennään seuraavaksi aamupalalle. Ja sitten aletaan valmistautumaan. Täällä on lasten ohjelmat pyörimässä. Lipsapostit. Vieno on vielä makoilemassa sängyssä. Ja Deskuhtiuksella menisin aamulla. Moikka! Ja mä löysin tuolta vessasta tällaisia. Nyt katsotaan unboxataan vaan niitä silti. Täällä on kynsviina. Täällä on painolappuja ja venukuikkoja. Hyvä. Annan pisteen tälle. Sitten Swingkid. Mitä nää on?
ompelutarvikkeita. Sitten nappeja ja tällainen, joka on nyt maassa, jota me ei voida enää pelästää. Mutta tää oli oikeasti aika hyvä, että annan pisteen molemmille. Joo, ja me saatiin meidän puvut just äsken. Tässä on meidän puvut. No niin, söpöt. Tai no ei ole meidän alkuperäiset, no ei ole Mistralin vanhat. Mä menen kohta kihartaa hiuksia. Mä oon nyt kihartamassa omia hiuksiani täällä vessassa. Ja sit seuraavaksi mä kiharran Vienan hiukset. Tää on tosi stressaa. Tai siis mä stressaan kihartaa hiukset, koska ne ei onnistu. Mut mä oon paljon parempi kihartaa toisillesi hiuksia. Aina samaiden huuhtuna ja veljen kameralla on pari kuvaa. Illalla pukeuduin kun olisin lisko. Meillä on mehudisko. Joo. No. Mun apua. Kato mun naamaa. Mun kihrat on nyt valmiit, niin mä rupean kihrata nyt Vienalle. Sä tarvitset harjan. Tällaiset. No vähän tästä suorat, mutta ei se haittaa, sen tulee rosetti. Joo. Mä laitan Vienan varmaan tähän istumaan, tähän pöntölle. Kisapäivän fiilikset. Super. Joo. Mä rupesin just meikkaamaan. Ja joo. Koska alkaa tämmösenkin harjoittumaan hiukset. Vienna, tuu tänne. Näitä hiukset. Tänne päin. Tällaiset. Joo. Kiitoksia. Ja joo. Apua, mä stressaan niin paljon. Tässä on nää glitterit. Pitkä mä käytiin sitä. Mä aloitin nyt meikkaamaan, koska se jäi äsken vähän vajaiseksi, koska kaikkien piti käydä hakemaan glitterit. Mut joo. Mä saan laitettua just meikkipuita niin, että mä laitan mun bronzerin. Ja siis mä en tiedä milloin viimeksi mä oon meikannut. Koska mä oon pitänyt nyt sellaista pientä taukoa meikistä. Et iho saa hengittää. Mut koska on kisat, niin on pakko tehdä kisameikki. Kisaluuk ei oo mitään ilman meikkiä. Tai sitä kisameikkiä. Koska se huulipuna ei sovi niinku sellaiselle naamalle, mikä mulla on. Alun perin siihen pitää tehdä pohjalle vähän töitä. Mä en oo tottunut näin bronzeriseen. Mä en varmaan enää osaa meikkaa. Vielä mä en osaa enää meikkaa. Apua, miksi tää on näin punainen? Excuse me. Tää on bronzer eikä blush. Anteeksi nyt vain. Mun on pakko tässä välissä laittaa tää puuteri vaikuttamaan tänne. No sit laitetaan concealer. Mun on pakko saada toi peittoon ja toi
Tässä on. Näin. Blend. Blend, blend, blend. Mä katson tästä peilistä. Apua, toi ei peity. Toi ei peity. What do we do now? Joo. Meillä on pieni pulma. Okei, tässä saatte nyt translate, kun me vaihdetaan puvut. Eli me hypätään. Kun me ollaan hypätty, niin meillä on puvut päällä. Okei, vielä. Nyt tulee kivaa tekoista editointia. Eikä tuolla jotain kato. Ei vaan tehdä tälleen. Okei, pikku seka ykkonen. Tässä on nämä meidän puvut. Tästä näyttää sellaista. Meidän kisakampaus. Ai niin, rusetti vielä puuttuu. Sitten tohon tulee vielä rusetti. Niin sit meidänkin kisaluk on done. Meillä on nämä meidän shortsit. Mulla on nyt housut täällä. Meillä on tällä hetkellä housut päällä. Ja sitten noikin pitkävartiset sukat. Ja punainen huulipuna, jota ei nyt vielä ole. Tulee se shortsin sisässä. Se paita. Kyllä me saatiin nyt meidän subit ja me ruvetaan syömään. We get into it and we get it hype. Ready for more, push it to the limit. You know we gotta rep the blue and white. Blue and white, SSC. The crown is ours. Spirit shaken. Cheerleaders. SSC. Ready for more. I walk in the door, you start screaming. Come
growing up, we never complain. Pushing the limits. Turn the heat up, spirit shaking, cheerleaders. Whatever you desire, life is like a runaway, you're the designer. Wings of a butterfly, eyes of a tiger. Whatever you want, baby, you're on fire. It's Tessie Breeze. Tämä joukkue oli Spirit Shaking Cheerleaders. Me mennään nyt palkintojen jakoon ja mikä me saatiin. Oikeesti me ollaan itketty. Me ollaan koettu koikeita matkan aikana. Nyt me mennään palkintojen jakoon jännittää. Seuraavat klipit on palkintojen jaosta, jos mä laitan ne tähän. Jos ne on silleen niinku iloisia uutisia. Nyt me tulimme ABClle. Moi. Onks se vähän kylmä? On. Mun ääni lähtee. Mikä pari jonon, sinne pari jonon. Tänään ollaan Mä näytän sitä hitpinssiä. Oikeesti mun päällä. Tässä on tollanen nousia. Ja tässä on tollanen paljon kylmä. Se on tasan 8. Joo, ja me tultiin syömään ABClle, koska me ollaan gangsta. Ei oikeesti, vaan meillä on iltapala Hesessä. Ja me saatiin shit! Okei, mä näytin teille sitä. Ei oo Hese. On, se on se Hese-hampparit. Se on ABCn Hese. Ruokatelimme juusto. Hamppari, mitä sä teit juusto? Sitten Milan otti kerros ja sä otit nuggettia terään. Kello on 11 ja meidän bussimatkaa on jäljellä vielä joku 4 tuntia. Mä makaan tässä penkillä. Täällä on tällainen maja. Tossa. Haluatko sä vilkuttaa Emma? Haluatko sä vilkuttaa vlogille? Kaikki on aika väsyneitä. Saatiin siis hit-suoritus ja 5. Oh my god. Siis Aurora, pitäis minun tehdä vahingossa tälle puolelle, kun teillä on maalle. Ja mä vaan mietin, jos mä otin tän tähän ja kuuluu kun ne pamahtaa. Niin mä nukkuisin tälleen maalle. Katso tää. Tää yksi kattoo tää kauhuelokuvaa. Ei vaan siis yhdessä vaiheessa sanoin, että se oli autokohta, sit mä otin tästä kiinni, niin siis sisään.